Laitetaan kärry kiinni. Näkyykö tästä? Ei saa. Kai se näkyy. Siinä sitten. Varakärry. Ei tulepa sieltä. Sili vissiin noin. Sitten on kita kiinni. Ei kun, siis toi. Tuota alta voi katsoa kanssa, että se tappi on kunnolla alhaalla. Tällainen pötkö. 5-akselinen kärry, varakärrynen. Oma kärry on huilus. Joo. Sitten kenkulat pois. Mä oon tuonut tänne tällaisen mattojutun. Mutta ei tarvii olla se rätti täällä koko aika. Tuollainen sininen rätti ja sitten koko aika katsoa, että se tippuu johonkin. Se ei oo kivaa. No niin, turvaköysi. Tuopa se siihen. Hilavitkutin sentään. Mä pidin tätä täällä Valjon pihalla. Että siitä nyt näkee. Tai siis, että ei toi turvavyö turhaa kilkata. Mä en viitti enempää kauheasti kuvata tästä. Pyöräytetään tää ympäri, että päästään portista. Maata voi varmaan kuvata ja kärrynpehvaa, mutta poistumispalttiakin. Ei ainakaan näy yhtään mitään täältä pihasta. Paitsi kärrynpehvaa. Mä ajoin tähän tälleen ronskisti. No niin, sitten teliä ylös tuolta autosta. En tiedä toimiiko kärrystä. Kun tää ei oo tuo oma kärry, niin nuon kärryn telinapit, niin ne ei välttämättä nyt pelitä ton kärryn kanssa. Taso säädetään tosta, mutta se ajoasennossa niinku pitääkin olla. Lippis pois päästä, kun kuuma. Täällä on 20 astetta lämmintä. Ei mitään viileätä kuitenkaan vielä. Joko hepat on täällä pihalla. Siellä ne menee jotaköitä karkuun. Kesä ei ole hepoille niin mukavaa aikaa. Vaikka monet luulee, että ois, mutta hevosia voi saada esim. Lämpöhalvaukseen, jos niillä ei ole mitään varjopaikkaa, mihin ne pääsisi. Talveen ne kestää paljon enemmän tai pakkasta paljon paremmin kuin jotain hemmetin lämmintä hellettä. Se on niille vaarallisempaa se. Ei tuu. Menemme. Ja sieltä se kärry seuraa. Sitä on niin tottunut vetää kärryä, että omallakin autolla tekee tällaisia niinku tavallaan ajoratoja risteyksissä, että ihan kuin olisi kärry perästä. Aina nauraa itselle, että ei hitto, että mä en nyt aja kaanialla tässä. Jos omalla autolla ajelee. Se vaan jää jotenkin päälle tuokin. En tiedä miksi.
Siihen on vaan niin rutinoitunut. Entä jos sanoo rusinoitunut, mitä se sitten tarkoittaa? Jos on rusinoitunut tuohon kärry perässä. Mitä se sitten tarkoittaa? Joo, tässä on oikein hyvät kameraiset ja tosta ei kyllä toisaalta niinku kauheesti näe. Nää. Siis silleen, että kun se näyttää tavallaan vähän liian kauas sitä pusikkoa päin. Tai tuolle, ettei ihan siihen kyljen viereen. En tiedä, voiko noita säätää jotenkin. En kyllä koske niihin itse, kun sit mä kuitenkin hajotan jotain. Se on niin mun tuuria se. Mä jotenkin aavistin, että tuo tulloo te. Se näytti ensin, että se menee tonne, mutta eipä se sitten mennytkin. Sieltä ainakaan änkenyt sieltä. No eikö minä änköin tähän eteen, joo. Vaikka mä olin tässä liikenneympyrän ensteen. Ynnepyrä. Pyllypyrä. Kuka noikin on keksinyt? Tietääkö joku? Jos on tietoa, niin heittäkää kommenttiin. Se, että kuka on keksinyt nuo kiertoliittymät? Sehän on se niiden oikea nimi. Kaikki sanoo liikenneympyräksi. Kiertoliittymä. Siinä kierretään. Kattokaa nyt, kun se näyttää tonne pusikkoon. Taas häipä. Joo. Tossa olisi yksi mulle sellainen uusi paikka, mikä pitäisi hakea sieltä. Tai silleen nouto sieltä, niin en oo siellä koskaan käynyt, mutta täytyypäs vähän katsoa karttaa, että missä se on.